Okei, okay, Square... Square... Blablabla... Square... hello, se on taas ja tänään pelataan uutta peliä nimeltä Quick Throw. Eli nopeasti tän ideana on piirtää joku sana, mikä sulle annetaan ja Googlen tehtävänä on arvata se. Eli mä nyt mietin, että koska Build mulla me ollaan ihan sikahuonoja, niin tässä pitää vaan piirtää. Ja sit se kuitenkin Google arvaamassa, niin tää voi mennä vähän paremmin kuin tota... Normaalisti. Hope so! Okei, okay. Sovon uuni. <pip> eli ensimmäisenä pitää piirtää flashlight. Eli meillä on 20 sekkaa aikaa piirtää. Jos me onnistutaan siinä, että se arvaa sen, niin me saadaan piste. Jos ei, niin sit mulla on huonoja. Yyy, tosta tommonen. Ei. Ei. No, ei. Noni, flashlight. Oh, no, no, no. Kymmenen sekkaa meni tohon, että se arvas sen. Eli tosta kuulitte, se heittää tommosia omia arvauksiaan. Ja yleensä se menee vähän ehkä ohi, mutta ei se mennyt kuin kymensä. Seuraava on drill. Miten me vedetään pora? Noin. Noin. Sitten siihen tulee tämmönen. Sitten. Hei, toi on pora! Miten mä saan tähän kahvan? Pora! Se oli pora. Siis ilmiselvä pora. Niin on... No. Siis mä hain tätä poraa. Tässä näin. Tämä näin. Tämä. Tämä. Siis tätä mä yritin piirtää. Mut toki... Noni, puhelin, eli me tehdään semmonen palikka. I see leg. Siihen tulee or antenni. Or candle. Or lipstick. Sitten tommonen. Joo, noni, noi, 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 noi. I see Ei! Or or puhelin! I see or carrot. Sorry, I couldn't guess. Miten toi saa porkkanan tosta? What? <köhemmin> Sven, Mikä se edes oli? Mistä mä pääsen? Kakkonen, ei, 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 control Sven on Joutsen Elikkä Tommonen Noi Sit tohon tulee Noi Ja sit Noi Noi, Noi. It's swan. Oh! <laughs> Miten? Mä en läkä joutsenta Oli se, oli se, oli se, okei okay. Viides piirros, eli campfire. Fuu, tää on helppo. Tää on helppo. Tää on helppo. Eh, fireplay, mutta campfire. Teltta. Iger. Sorry, I couldn't guess it. Okei, okay, square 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 squirrel. Noni. Orava. Ö, pää. I see circle. Roppa. Lollipop or yoga. Joo, okei, okay, jooga. Sitten siihen tulee semmonen spoon. töpsyhäntä. Noi. Sitten siihen tulee tommoset silmät. Suu. Okei, okay, flashlight, me saatiin oikein. Tää nyt oli, tällä näkee näkään muiden piirroksia. Eli meidän flashlight ei nyt ehkä ollut hienoin, mutta se oli, se oli tarpeeksi lähellä. Drill. <coughs> mm -hmm. Kaikki muu... Siis miten tämä on lähempänä poraa kuin tämä? Noni, Squirrel. Kattakaa. Hei, come on! Ette ole tosissanne. On täällä. Tämä näin. Sa sanokaa kommenteissa, kumpi on lähempänä Oravaa. Tämä vai tämä? Mä myönnän, toi näyttää majavalta, mutta silti, kumpi näistä on lähempänä Oravaa? Tämä. Washing Machine, eli pesukone. Öö, neljä. Rumpu. Sitten siihen tulee jotain nappeja. Oh, no niin. Eihän siihen mennyt kuin varmaan alle 10 sekuntia. Mitä meidän piti camel? Öm. naama. Sitten si bird. sit siihen tulee tommoset. Noin. Great. Okay. Oh, Mä haluan... No joo, kyllä siitä saa ehkä Kiinan muurin, mutta kameli se oli. No niin, 2-6 oikein. Scissors. Öö, tota. Ö, tommone. tulee. To no joo, oh, mä. Jo. Okei, okay. se meni läpi. Stitches. Mikka on Stitches? Hei, mun pitäisi tietää, se on se biisin nimi, mutta Stitches, onko se. Stitches on, on, on. Arpi, noni. Nehän menee helposti. Noni. Oh, I know. It's stitches. Mm -hmm, mm -hmm. Arpi tai mikä noi tikito. Ei mitään kerroja. Jompikumpi. Neljä mennyt tähän oikein. Elikkä meillä on kaksi ja arvattavana ja me saadaan molemmat oikein. T-shirt. Tän nyt ei pitäisi olla vaikea. I see. Noni. So, ei se on T-paita! Sorry, I couldn't guess it. Joo, tosiaan T-paidassa on lyhyet hiat ja pitkä hihan asia erikseen, mutta tota... Jos piirretään vaan tää seuraa, eli pahdin keit, ei pahdin keit, leivän pahdi. ihan selvä leivän pahdi. No, okei. Okay. Ehkä yritetään vielä kerran katsoa, jos me saatais kaikki kuus oikein. Ei todellakaan saada. Pöllö. Se istuu, se on semmonen pullee. I see circle or octagon. Noin. Sitten Or I see face. Or wheel. Or lion. Or, earth. or bear. Oh. Sorry, I couldn't guess it. Jos mennään seuraavaan, se oli vähän ehkä semmonen... <coughs> oman, oman, oman... Se oli vähän omalaatuinen pöllö. Garden house. Kasvihuone. Maybe. Ei oo ei oo kastle. Garden mene. Sorry, I couldn't guess it. Hei, come on. Garden house. Sanokaa nyt, että se on Garden. ...hose. Eikö se ollut Garden house? Vai Garden house? Flying saucer. Flying saucer. Ah, no niin. Lentävä lautane. Öö, tosta tommonen I see line, viiva bread, ja tommonen. Ei. Noni. Lentävä lautane. Okei. Okay. Kalenteri. nyt tän ei rehellisesti pitäisi line, olla vaikea. Eli tommonen. Pillow, tommonen. Envelope, tommonen. Noin. noi, No niin. On hyvä. On hyvä. Knife. Eli tosta tommonen ruffle, ja... Sitten sit tulee Oh, no niin, to oli helppo. Eli me saatiin yksi, kaksi, me saatiin kolme oikein, eli puolet. Mut tämä, tämä. No. No joo. No. Ehkä toi ei ollut kauhean lähellä pöllöä. Mut hei, yksi vielä. Nyt me saadaan ihan kaikki oikein. Ihan kaikki oikein. Eli ankka I tulee. See line. Or tuolta. Mä en tiedä, onko mä elämässäni piirtänyt yhtään huonompaa ankkaa, mutta tota, joo. Black Cat. No, oh, ja I sit... Know. It's Black Cat. Okei, okay. brokkoli on... Parsakaali. I see diving board. Or square. Or matches. Or bush. Oh, I know. It's broccoli. Eli meillä on nyt kolme oikei. Bench. Nyt, kunhan me ei mokata näitä helppoja piirroksia... I see fence. Oh, niin... I know. It's bench. Tällä menolla me ollaan ainakin kaikki saatu oikein. Eli muun piirtään. Muun! Min... Ei mä skippasin sen! Mun piti kumittaa se, ei. Mun mulla ei saatu anyway toi oikein. Se oli sen verran <köhön> helppo. <köhön> uh, näyttö. Sitten sieltä tulee näppäimistä. Noni, ei se se vaikeampi ollut? Eli me saatiin käytännössä kaikki oikein. Eli jos me kataan muun. Kuin tyhmä voi olla? Kuin tyhmä voi olla? Miksi mä en. Kuun sirppi olisi ollut kaikista helpoin? Mut please, jos tää saa oikein, niin kyllä niinku. No joo, noo, noo, noo. Huh. Mut hei, tosiaan, jos tykkäsit videosta, jätä ihmeessä tykkäysnappi. Katsotaan, kuinka paljon tykkäyksiä saadaan tähän videoon. Jos et ole käynyt seuraamassa minua Instagramissa, niin käy ihmeessä. Mä oon just nyt lähdössä kahdeksan puoleksi viikoksi jenkkeihin, joten sinne on tulossa tavaraa. Saan nähdä, mä en ehkä sillä välillä saa yhtään video pihalle, eli tulee taas tämmönen pieni paussi, mut sen jälkeen mä palaan taas takaisin videoiden pariin. Mut hei, Instagramiin ja siihen asti, moi moi!